Lähtö 8, taksi Helsingin, nimikko lähtö iso kenkäryhmä jo kylmäverisille 2120 metriä. Lähtöauto liikkeellä ja käsiohjelman mukaisena ajetaan. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Kolme Aatsion alussa nopein. Laukka numerolla yksi on Vilppi. Ulkoa tulevat neljä Sheikki. Ei mahtunut toiselle, kun siinä on kaksi Morrison. Eteenpäin ajaa myös viisi Stallone ja ulkoa kuusi Gottklirre. Kolme rinnan ensimmäistä kaaretta. Kolme Aatsi kärjessä, viisi Stallone rinnalla. Gottklirre kolmatta rataa pitkin. Kärki kaksikon ulkopuolella ja tempo pysyy raikkaana. Kaksi Morrison neljäntenä, Sheikki viidentenä, Veeran poika kuudentena, kun tullaan takasuoralle. Tommi Kyljänen hakee numero viisi Stallone kanssa johtopaikan. Kolme Aatsi seuraa, kuusi Gottklir toista rataa, avaus puolikas 18.7. Neljäntenä kaksi Morrison, 10-15 metriä kärkiporukkaa perässä. Samanmoinen väli vähintään taaksepäin, 9 Veeran poika, 4 Sheikki rinnakkain. 8 Issakavalo seuraavana toisella radalla ja 6 Gottklir jatkaa nyt painostusta ja hakee johtopaikan, kun iso kenkää jäljellä vielä reilut 1300 metriä. Vauhdilla ollaan menty, viisi Stallone seuraa toisena, kolme Aatsi kolmantena, kaksi Morrison mukana tuossa kärki nelikossa, josta väliä 9 Veeran poika viidentenä, sitten 8 Issakavalo, joka laukkaa, Issakavalo laukalla, Gottklir ja Esa Holopainen kellottavat 1000 metrin väliajaksi 21.9. Se on tähän vuoden aikaan kovaa kyytiä. Viisi Stallone seuraa johtavaa, kaksi Morrison on noussut toiselle, kun viimeinen kierros käynnissä. Kolme Aatsi sisällä kolmantena, 9 Veeran poikaa. Sitten viidentenä pitkä väli, 7 Muue Chalve seuraavana. Raville selvittänyt Issakan Valo ajelee takajoukoissa kolmatta rataa eteenpäin. Sisäpuolellainen on Vilppi ja hänillä neljä Sheikki. Mutta tuolla takajoukkojen nelikolla on pitkä matka kärkeen, jossa kuusi Gottklir kohti viimeistä takasuoraa kärjessä. Kaksi Morrison tulee ulkopuolelle. Viisi Stallone on johtavan takana. 9 Veeran poika on noussut toiselle. Stallone vaihtaa nyt Morrisonin kantaan, kun täyteen tulee kolmas 500 aikaan 26.0. Ja kaksi Morrison on jyräämässä kärkeen ohi numerosta 6 Gottklir, 5 Stallone tulee sen takana. Sitten kolme Aatsi ulkopuolellaan 9 Veeran poika ja kärki viisikosta löytyy ne voittaja, muut ovat kaukana. Ja 5 Stallone haastamaan nyt suosikkia numeroa 2 Morrison, joka vastaa. 6 Gottklir on kolmantena, haparoi laukkaa lyhyesti 9 Veeran poika. Aatsi siellä 4 kohti maalisuoraa ja 2 Morrison kärjessä. 5 Stallone puurtaa rinnalla. 6 Gottklir seuraa kolmantena, kun loppusuoralle kaadutaan, ja 2 Morrison pitää otetta. 5 Stallone toisella ja 3 Aatsi nyt kirii hyvin kolmatta rataa pitkin. 2 Morrison, 3 Aatsi kehittää hyvän loppuvedon, se kantaa kakkoseksi. Gottklir tsemppaa vielä kolmanneksi Morrison. Viisi viimeiset 500 metriä. Lähdön 9 esittelyyn on aikaa 8 minuuttia. Lähdön 8 voittaa 2 Morrison Juha Utala tuloksella 24.2.
Morris on tuo Juha Utalan toisen kerran ja Toto 65 kohteessa tänään voittaja kehään. Nyt tässä Taksi Helsingin nimikkolähdössä iso kengässä. Siru Juutinen on omistaja, kasvattaja ja valmentaja. Aleksi Juutinen hoitaa. Okei, lämpimät onnittelut, voittotulos 24-2. Kauden 8. voitto ja Morris on nyt enää 2 voiton päässä. 50 voiton raja pyykistä. Iso kenkä oli tämä Taksi Helsingin nimikkolähtö ja sehän tietää sitä, että paljon tienanneita Suomen hevosia kylmäverisiä oli viivalla. Tänään paras oli Morrison, onneksi olkoon Juha. Kiitos paljon. Aika semmoista vakuuttavaa työskentelyä Morrisonilta. Ei ollut alussa nopea, mutta se riittää kuin lopussa. No juuri niin, että mutta alussakin se pääsi yllättävän kovaa, kun mä kattelin noita kelloja tuossa, että 18 näytti ja ollaan näin lähellä kärkeä, että kyllä siihen on vauhtiakin tullut. No se on nimenomaan semmoinen rotu tämä Suomen hevonen, että vaikka Morrisonkin on nyt jo 13-vuotias, niin sieltä löytyy tämmöisiä hienoja uusia piirteitä. Juuri näin, että kaiken sen mun lisäksi niin nyt ruvetaan pysymään jo nopeimpien perässäkin. No miltä se muuten se kyyti tuntuu? Kuten sanoit, niin alku oli rivakka ja vielä kierroskin mentiin aika reipasta tempoa, niin miltä se tuntui itsestä siellä? No kyllä mä yritin sellainen mahdollisimman tasaisesti sitten ruveta ajelemaan, että tuli aika äkkiä selväksi, että ei ainakaan keulille päästä tässä, että pitää olla muita taktiikoita. Ja sitten Issakan valo, kun haparoittisin jossain matkalla kuulin, niin rupesi ajelemaan sitten niitä kärkihevosia vastaan ja ajettiin vaan sen verran, mitä tarvii, että se kyllä hienosti sitten piti sen tarvittavan eron. Morrison on tosi kokenut konkari, te olette monta yhteistä reissua tehnyt. Mikä on joku semmoinen kilpailu tai lähtö, mikä sulle erityisesti on jäänyt mieleen? No ei, kyllä ne aina ne alkulähöt meni, että kun se oli sellaista takkuamista, niin sitä aina miettii, että kyllä sitä vaan kun paljon tekee töitä hevosten eteen, niin sitten niistä kasvaa tällaisia kultakimpaleita. Mukava työkaveri Morrison. Mä katsoin, että sulla on käsiohjelma taskussa. Tuleeko muuten minkä verran katsottua tuolla illan aikana, että mikä lähtö, mikä hevonen, mikä matka, mikä rata? Just näin, että sos tulee, kyllähän ohjasta ja sä oot sä nää perus, mitä siitä muuta pitää lukea. Mun mielestä oli hauska, että ei ollut sentään Sirulta ajo-ohjeita, ei taida tarvita antaa. Ei se paljon anna, että kyllä se on siitä erikoinen nainen. Vie terveisiä sinne varikkokaarteen. Se upea hevonen Morrison ja hyvin ajettu Juha. Kiitos paljon. Tuleristys 2 Morrison, 3 Aatsi, 6 Got Clear, 2-3-6. Kolme minuuttia nyt aikaa lähdön 9 esittelyyn. Morrisonin voittajakerroin oli 2,17. Sija kertoimet 1,22, 2,48 ja 1,66, 2,19,32. Kuusvitosessa Morrison suosikki. Arvo ennen päätöskohdettaan 185,63 €. Toto 4 arvo 4,98 €.